Ruoka on ihmiselle aika tärkeää. Tai sä et kovin pitkiä aikoja pärjää syömättä. Tietysti vähempiä aikoja juomatta. Mutta kuitenkin syöminen on aika niin kuin tärkeä osa jokapäiväistä elämää. Kuitenkin on ruokia, tai lähinnä ruoan osia, tai aineita, tai vihanneksia, tai whatever, joista mä henkilökohtaisesti en pidä. Niitä on yllättävän paljon. Me lähdetään sellaiset yksinkertaisemmasta, joka tulee lähes päivittäin vastaan. Ja se on suolakurkut. Mä en voi ymmärtää, miksi nykypäivänäkin pitää olla suolakurkkuja. Ne ei ole mitenkään hyviä. Mä en ymmärrä ihmisiä, jotka tykkää niistä. Pelkästään se koostumus, mikä niissä on, se maku, mikä niissä on. Siis hampurilaisissa, jos ne on siellä välissä, niin mä todennäköisesti tunnistan, että siellä on suolakurkku välissä. Ja mä kaivan ne pois sieltä. Yleensä mä tilaan kyllä ilman suolakurkkuja, mutta aina ei vaan jaksa, jos on kiire tai on jotain valmiina, niin sit mieluummin vaan ottaa siellä kaivan ne pois ja ei suolakurkkuja, kiitos mulle. Ja aika pitkälti samaan kastiin menee myös tomaatit. Tomaatit myöskin hampurilaisten välissä ja tällaisessa niin, en mä tiedä, ei ne jotenkin sovi mun mielestä sinne. Ja ne on myös sellaisia turhaa tilaa vieviä, vetisiä, inhottavia semmosia, mieluummin ei. Pois ne sieltä, joko tilaan ilman niitä tai sitten että mä otan ne vaan suoraan pois sieltä. Kuitenkin molemmissa on se, että esimerkiksi hampurilaisissa on paljon kastikkeita, joissa on suolakurkkuja ja sitten on tietysti ketsupit. Sellaisena ne menee, just jossain niin kuin pizzan päällä hampurilaisen välissä, sun muus vastaavassa tällaisessa. Ketsuppi, joo, mutta en mä niin kuin ketsuppiakaan rupea vartavasti laittamaan mihinkään ruokaan. Et enemmän se on silleen niin kuin, no jos se nyt sit on siinä, niin sit se sit on siinä systeemillä. Sitten on myös niin kuin punajuuri. Sitäkään mä en ole ikinä ymmärtänyt, mikä se on se punajuuren niin kuin idea ja tarkoitus niin kuin ruokana. Se on vaan inhottavan makusta. Mä en vaan tykkää. Sille mulla ei ole mitään semmoista suurempaa niin kuin tarinaa ja selitystä. Ehkä oikeastaan se, niin kuin, jos on tällaisia laatikoita, niin kuin vihanneslaatikoita sun muut vastaavia, jotain Porsche-keittoa tai muut vastaavaa, niin menee niin kuin heti fiilis vaan, kun näkee, että siellä on punajuurta. Se vaan ei oo mun juttu. Ei millään tavalla. Erikoinen, mikä silleen mä tykkään tosi paljon syödä snäkkeinä makkeja. Ja välillä tietysti makkaroita ja kesäisin grillataan makkaroita. Mutta makkaroissa on myös se, että mä en pysty syömään niitä kovin paljon. Niin jos on 1-2 makkaraa mä voin vetää. Ja sen jälkeen se makkara rupeaa maistuu vaan ällöttävältä. Siitä tulee sellainen kitalake, sellainen rasvanen kerros, mikä sitten niinku tuottaa sellaista yökötystä ja jotenkin, en mä tiedä mikä niissä on, mutta makkaratkaan ei vaan uppoo koko aikaa. Se on just joku kaksi makkaraa ja that's it. Niin sitten ei maistu. Sitten pitää olla niinku jonkun aikaa ilman, että voisit taas syödä joku yhden makkaran tai tälleen, mutta ei niinku putkisyömistä ei voi harrastaa kyllä niittenkään kanssa. Mä tykkään kalasta, niin kuin savulohesta. Tällaisesta tietysti kuka nyt ei tykkääisi niin kuin savukalasta, sehän on maailman paras asia ikinä. Niin sit päästään tämmöisiin toisenlaisiin, kuten sushi ei esimerkiksi aamua varten. Olen kokeillut, mutta ei maistu. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta se vaan ei oo niin mun juttu. Kyllä mä voisin sitä syödä, mutta en mä siitä niin pidä. Mut mitä mä en ymmärrä, niin on muikut. Mikä helvetin idea on kaivaa sellaisia pikkurillin kokoisia kaloja 100 päin, paistaa ne ja syödä sellaisenaan. Niin kun, ei. Ne vaan niin kun, siis kaikki semmoisen kova, mikä siellä välissä on, se rutina, semmonen niin kun ne pikkuset ruodot, mitä sieltä kaloista löytyy. Niin kun, miksi sellaista pitää tehdä? Miksi kiduttaa itseään sellaisilla pienillä kaloilla ja yrittää syödä niitä? Ja, ei ole mun juttu. Ei alkuunsakaan. Savukala, joo. Muikut, ei. Yksi semmonen kohta, josta mä oon kuullut monasti, että onko mä edes suomalainen, kun mä en tykkää salmiakista. Mä voin syödä salmiakkia kyllä, ja no, jos on niinku tämmöstä perussalmiakkia, joku SMX-pussiin, ja sit sä vahingossa syöt sieltä salmiakin, niin sit tulee sellainen mut kyllä mä sen syön, mutta en mä niinku tarkoituksella missään nimessä ole ostamassa salmiakkia. Josta päästään myös siihen, että mä en myöskään juo salmareita, jos ollaan niin kuin
baarissa ja joku tulee tarjoamaan salmareita. Mä voin sen yhden salmarishotin juoda, mutta sekin meinaa päättää mun iltani, koska se on vaan niin vitun hirveetä ja mulle tulee siitä huono olo niin kuin fyysisesti. Niin mä yritän mieluummin välttää sit mitään salmiakkituotteita. Ja niin, se siitä tietysti juontaisi juurensa johonkin haasteeseen, jonka ehkä teen jossain kohtaa, mutta mä en halua tehdä sitä. Pelkä ajatuskin rupesi yököttää mua jo, mutta anyway, en syö salmiakkiakaan. Sitten on myös tällaisia hyvin ällöttäviä, monimuotoisia, limasia, ei kasveja, ei eläimiä, vaan sienet. Mä en käsitä, miksi pitää syödä sieniä. Niin kuin ruokasienet. Kaikki jokut herkkusienet ja tommoset niinku, nekin, siis se maku mikä niissä on, niin se on mulle semmonen hyvin tunnistettava. Ja se tekstuuri on myös todella suuri tekijä niiden sienien kanssa. Mä tunnen ne hampaissani ne sienet. Ja mä en tykkää siitä, miltä se tuntuu mun suussa se ruoka. Miltä se maistuu mun suussa se ruoka. Ja mua harmittaa monasti se, jos ollaan syömässä jossain niin kuin, no useita tilanteita, kun sä olet syömässä jossain matkan päällä ja tälleen näin. Ja sit siinä on sienikastike. Se kaikki muu kuulostaa oikein ihanalta ja sit on sienikastike. Niin sä oot heti silleen niinku, että well fuck that shit. Tietysti ravintolassa voisit valita ottavassa sen ilman sitä sienikastiketta, mutta mieluummin mä sitten otan sillä samalla rahamäärällä jonkun toisen safkan, jossa on kaikki ainesosat sellaisia, joista mä pidän, kun se, että mä en halua tätä, koska se ei alenna sitä hintaa. Mä joudun maksaa saman hinnan ruuasta, josta puuttuu jotain, minkä toinen ottaisi, niin kun, että siinä on kaikki. Niin siinä on vähän semmoinen, mikä pitäisi ehkä säätää jotenkin ravintolassakin, että jos sä haluat niin kun, tehdä oman niin kun tämmöisen aterian tai otat jotain pois, niin se maksaisi vähemmän kuin se, että niin kun toinen maksaa, joka ottaa ne kaikki. Se olisi mun mielestä aika fiksu juttu. Vinkki vinkki kaikille ravintoloitsijoille. Sitten mä palaan vähän jouluun. Jouluun kuuluu kinkku. Ja monet menee sitten pilaamaan sen kinkun sinappihunnulla. Sinappi on kans sellainen, jota mä en ole ikinä ymmärtänyt. Se maku on mulle todella pistävä. Ei tulinen eikä mikään semmonen, vaan siis se on todella pistävä mun makuun ja mä en vaan siedä siitä. Ja plus, että se koko sinappi näyttää niin kuin löysältä vauvan kakalta, niin ei myöskään houkuttele mua syömään sitä. Mä en käsitä. Aina jos on ollut joulukinkku, joka on jo valmiiksi valeltu sinappihunnulla, niin mä kaavin sen pois siitä ja ehkä jopa vedän ne reunat irti siitä lihasta, että mun ei tarvi syödä sitä sinappia, koska se ei maistu mulle, ei ollenkaan. Ei, hyi. Ja nyt kun puhutaan kinkusta, niin myös jos kinkussa on nämä ihrat ja jotkut jänteet ja tämmöiset niin kuin kovemmat, jos se lihankin tekstuuri ei ole semmoista yhtenäistä, vaan se, että yhtäkkiä tulee joku kovempi klimppi, niin mulla tulee heti semmoinen kakomisreaktio siitä. Ja hankkiudun eroon siitä klimpistä suussani. Ja sen jälkeen se syöminen on vähän sellaista niinku, ei tää olekaan ehkä niin hyvää. Nälkä ois, mutta tää ällöttää mua nyt, koska täällä oli tämmönen epämuodostuma täällä tekstuurin seassa. Ja, se on kans, ei mitään läskipalleroita tai tollasia niinku, kiitos mulle. Joulujuomana tunnetaan hyvin usein glögi, ja pelkästään sen hajukin saa mut etoamaan. Moni väittää, että niin glögi tuoksuisi just joululta, joulupipareilta, mutta mun mielestä pipareilla ja glögillä ei ole mitään tekemistä keskenään. Glögi on vaan helvetin ällöttävää, ja mä en suostu juomaan sitä. Mä en halua haistaa sitä, koska se vaan rupeaa inhottaa mua se haju myöskin. Syynä siihen ehkä on se, että nuorempana tuli vietettyä pikkujoulut, jossa oli terästettyä glögiä ja saatoin juoda hieman liikaa sitä, joka johti siihen, että löysin itseni tyhjentämästä itseäni väkivaltaisin reaktioin WC-pönttöön ja sen jälkeen samahtavani niin saattaa vaikuttaa siihen, että se ei maistu edelleenkään. Ja tällainen samaan kategoriaan menevä
kun nyt päästiin näihin alkoholeihin, niin on myös tequila. Nuorempana tuli juotua 5 seurueessa, eli siis minä ja 4 muuta. Joimme tequila-pullon ja ei tarvitse kyllä juoda sen jälkeen. Se menee samaan kastiin Salmarin kanssa, että jos sä... Itse asiassa mä en suostu ottaa edes yhtä shottia. Yhtä shottia ei onnistuu. Salmarin mä voin juoda 1 shotin. Tequilaa mä en juo yhtäkään shottia. Se hajukin jo luo siitä sellaisen ällöttävän fiiliksen, inhottavan olon, semmoisen... Ei. Se vaan pilaisi illan, joten mä mieluummin jätän sen vaan kokonaan välistä. Myöskin samaan kastiin kuuluu normilonkero. Myöskin se haju, mikä siitä on ja tulee, niin se saa mulle tulee huono olo siitä. Ei maistu. Mä yritin vähän aikaa sitten juoda lonkeroa, mutta mä en pystynyt juomaan sitä yhtäkään tölkkiä loppuun ilman, että mulle tuli siitä huono olo. Ja semmonen etova fiilis, niin joudun kaatamaan sitten tämän tölkin pois. Sekin juontaa juurensa siihen, kun juuri 18 vuotta täyttäneenä olet kiinnostunut alkoholista ja saat ostaa alkoholia ja tykkäät lonkerosta, koska silloin en hirveästi juonut olutta. Niin sit sä menet Alkoon ja ostat itselle sen kivan koiran siitä, sitä 4 lonkeroa ja vedät ne 8 putkeen siitä ja laattaat ja that's it. Niin ei oo maistunut sen jälkeen. Ehkä mun pitäis rupea dogaa kaikkea tosi paljon, niin mä en jois yhtään enää alkoholia, koska kaikki alkoholi vaan etois mua. Ehkä siinä on sitä ideaa. Viimeisenä juomana, josta myös sanotaan mulle, että, ja varsinkin kun 2 asiaa yhdistää, niin sanotaan, et sä oo mikään suomalainen, koska mä en juo kahvia. Kahvin haju, no en mä oikein välitä siitäkään. Se on... No mä voin sietää kahvin hajua. Ja... No jos kahvia sekoittaa johonkin leivonnaiseen, niin sit se on niin pieni määrä, että se ei edes maistu sieltä ja se on vähän jotenkin turhaa, että miksi sinne piti laittaa kahvia. Mut mä en tykkää kahvin mausta. Se on myös semmonen, mitä mä en oo ikinä ymmärtänyt. Miksi mun pitäisi syödä ja juoda asioita, joiden mausta mä en pidä, koska on muita asioita, joiden mausta mä pidän. Mä voisin syödä ja juoda niitä. Ja kahvi on just sellainen, että mä en nauti siitä mausta, niin mä en ikinä ruvennut juomaan kahvia, niin mulle ei tullut semmoista kahviaddiktiota, että olisi niinku pakko saada kahvia, vaikka se olisi vitun hirveetä, niin mä on pakko saada kahvia. Niin mä en sit taas ymmärrä myöskään ihmisiä, jotka on silleen niinku, että en oo juonut kahvia 2 tuntiin, sattuu päähän ja... Se ei vaan oo mun juttu. Mä olen juonut kahvia niin kuin, no satunnaisesti, mutta sekin on ollut sitten taas semmoisissa äärimmäisissä tilanteissa, että on ollut vain pakko pysyä hereillä ja ainut vaihtoehto siihen on ollut kahvi. Ja silloinkin mä oon juonut sen hyvin suurella määrällä sokeria ja puolet kahvia ja puolet maitoa, mutta ei. Se vaan ei oo mun juttu. Mä nyt en keksinyt muita. Mä yritin, se on vaikeeta niin keksiä asioita, joista sä et pidä niin suoralta kädeltä. Yleensä ne tulee sellaisissa tilanteissa, kun se asia esitetään sulle, niin sä oot silleen, että hei, mä muuten en pidä tosta, tai mä pidän tosta. Niin se oli nyt vaikea yrittää keksiä, että mistä ruoka-aineesta mä en pidä. Tossa nyt oli semmoiset ensimmäiset ja suurimmat ja yleisimmät niin ruoka-aineet ja asiat, joista tulee niin normikeskusteluissa esille, että pidätkö näistä ja vitsi kun olis tätä ja tommosta, niin niistä tulee aina sellainen, tosi monelta ihmiseltä tulee mua kohtaan sellainen, että mitä helvetti, miksi et tykkää tosta? Ja mä oon silleen, että no mä en tykkää siitä, niin kuin, what's the big deal? Mut, ruuat ja juomat ovat vaikeita. Tietysti, jokaisella on oma maku, makuasioista ei voi kiistellä. Mikä sun maku on? Tässä vaiheessa mulla ei mitään muuta. Mä oon Pauta näin. Bye bye.